Kuka sä olet ja mitä teet työksesi? Eli minä olen Tapio Karjalainen ja teen ammatikseni olen kalankäsittelijä ja koulutuksella olen kalastusmestari. Aikanaan käynyt vuonna 1988 pääsin valtion kalastusoppilaitoksesta. Tosin kalaviljelypuolelta, mutta oikeastaan en ole tehnyt sen jälkeen päivääkään kalaviljelyhommia, että pelkästään kalan käsittelyä. Ja sitten meillähän on vaimon kanssa kalaravintola Lohikieras tässä Limingantullissa. Sitten tosissaan meillä on ollut torikauppa noin 37 kesää tulee tänä vuonna täyteen ja tehdään kalaruoka-annoksia ihmisille ja myydään valmiita-ruoka-annoksia. Miten päädyit tälle alalle? Eli ihan pienestä pojasta olen ollut kiinnostunut kalastuksesta ja olen kalastanut ihan näihin päiviin asti. Ja tosissaan hain aikanaan jo nuorempana kalakoulun Paraiselle, mutta en päässyt ja sitten sattumalta pääsin peruutuspaikalle armeijan jälkeen ja sitten siitä asti oikeastaan olen ollut kala-alalla koko elämäni ja kalan käsittelypuolella lähinnä. Millaista työ on ja miltä näyttää tavallinen työpäivä? No tietenkin tämä työ on tosi antoisaa, että joka päivä tavallaan erilainen ja sitten työpäivän pituus tietenkin riippuu vuoden ajasta. Kesällähän pitkiä päiviä tehdään, kun pitää tehdä torjutavaraa, että aamulla lähden 5:30 aikaa töihin ja teen aina päivän tarpeen ja taas sitten illalla töiden jälkeen menen valmistelen seuraavaa päivää. Että yleensä työpäivän pituus on 12-16 tuntia kesäaikana ja tietenkin talvella pääsee vähän helpommalla, kun ei ole niin tämä lounaspuoli ei ole tällä niin kiivas kuin on tuo torikausi kesällä. Onko sinulla odotuksia haavihankkeelta? No sillä tavalla mä odotan, koska tämä on nuorille kohdistettu kampanja, niin uskon, että nämä nuoret kiinnostuvat kalastuksesta ja kala-alasta. Odotan sitä, että eri esimerkeillä ja tämmöisellä kampanjalla saataisiin nuoret kiinnostumaan kala-alasta, ja koska ne on kuitenkin meidän tulevaisuus. Kalastajat vähenee nykyään, keskikalakaudella oli kohta jo 70 kalastajaa keskikättä. Nuoret kiinnostuvat kalastuksesta, koska me tarvitaan kalaa tulevaisuudessa ja me on kalan käsittelijöitä ja kalanjalostajia ja kalastajia. Miten nuoria saisi kiinnostumaan kala-alasta? No just tämmöisillä hankkeilla ja tämmöisillä projekteilla, jossa nuoria vedetään mukaan tämmöiseen mielenkiintoiseen alaan. Ja uskon, että tämmöisillä hankkeilla on kauaskantoisia vaikutuksia just tämän nuorten kiinnostumiseen kala-alasta. Ja itsekin tosissaan olen noilla kalamarkkinoilla opettanut tai näyttänyt kalan käsittelyä ja tosi paljon kiinnostunut nuoria kun näyttää esimerkkiä, miten kala voidaan käsitellä ja sitten antaa neuvoja. Mikä on yleisin väärinkäsitys työstäsi? No ehkä ei sano tavallaan työstä, vaan siitä, että ihmiset luulee, että kalankäsittely on vaikea ala. Ja itse asiassa se ei ole, kun vähänkään videolta niin tavallaan ei opi niitä oikeita liikkeitä tai oikeita käsittelytapoja, vaan pitää tavallaan itse rohkeasti kokeilla kalan käsittelyä ja se todellakaan ei ole vaikeaa. Kaikki lohikalat esimerkiksi fileroidaan täysin samalla tavalla, kaikki siijat, lohet, kirjolohet, nieriät, kaikilla on sama tyyli. Ja taas ahvenissa ja kaikissa ahvenkaloissa, hauki, ahven, kuha, niin kaikissa on tavallaan samat perusliikkeet. Että tosi moni luulee, että kalankäsittely on vaikea, mutta se on itse asiassa aika helppoa, kun on oikeat välineet ja malttia. Mikä on suurin nappaamasi kalasaalis? No, tietenkin kalasaalita on monenlaisia, mutta itse on suurin kala, minkä on saanut, on nieriä. Esimerkiksi 3,3 kiloa on saanut Ruotsista uistimella. Sitten on saanut pilkillä, on saanut 5,1 kilon siian Ruotsista. Ja viime syksynä, kun jäin lomille torilta syyskuussa eka päivänä, sain Iijoesta 3,2 kilon hauen, joka oli 132 senttiä pitkä ja pienellä lottolipalla. Se on suurin.